trying to make something happen in the offensive zone. Mä luokin miesmerkkaus. I can't imagine the coaches are going to be very happy with that. This is a really good piece of it. And here. Vittu boksi. Nyt vielä viimeinen hyö. Hyvin ehti. Siis. Loistava maali. Ei ole. Ei saa tyyntä. Tätä sä tehdä maalia. Ai toksi! Yes! Mä en jo. Siis mä olin niin vaikka, että oksi nukkui jo tässä vaiheessa, kun kello oli jo lopussa. Puusilma. Miten se menee tuosta läpi? Jumalauta! Nappula! Ei! Mitä tapahtuu? Oho. Suu, mä luulin, että se ottaa sen.